Kiitos paljon soitosta, Liisa, ja oikein ratkiriemukasta joulunviettoa teille sinne Pohjanmaalle. Pukki tulee sitten aattona käymään teillä. Kiitti Pukki, hei hei! Kiitos, moi moi! Seuraavaksi tuleekin puhelu Kemijärveltä. 7-vuotias Eemeli soittaa. Terve Eemeli! No moi Pukki! Pukki on kuullut, että haluat laulaa minulle laulun. Mikäs tämä laulu on? Joo, ollaan äitin kanssa opeteltu Kulkuset laulu. Anna tulla vaan, Pukki kyllä kuuntelee. Okei. NYT nyt. Kulkuset riemuin helkäilee. Talven valkojuutaleet ne kilvan leijailee. Niin puhtaan valkeaan käy liinakkoon me rekeen nouse matkaamaan. Toisen maan retki meidät vie niin puhtaan valkeaan käy liinakkoon me tie. Lumialla jalasten se laulaa laulujaan. Oi kuinka mahtavaa. Pukki kuuntelee mielellään joululauluja. Kulkuset on yksi minun henkilökohtaisista leppareista. Saanko mä kertoa mun lahjatoiveet? Totta kai saat, Eemeli. No, mä haluaisin ainakin Pleikkari 5. Uuden iPhone 17 Proon. 12 000 V-Buckia. Clash Royale Battle Passin. FIFA 26. Semmosen lasten miniajettavan Rolls Roycen. Lego Technic 4 2209 Volvo L120 Electric kuormaajan. Labubu ja viimeiseksi vielä sit joulurauhaa. No, siinäpä vasta onkin lista, Eemeli. Pukki ei kyllä ihan kaikkea aina välttämättä pysty, mutta joulurauhan pystyy ainakin lupaamaan. No haista Pukki paska. Sä oot ihan vitun. No nyt soittaakin 8-vuotias Jani Vantaan Myyrmäestä. Terve Jani ja hyvää joulua. Moi Pukki. No mitä? Iskä, voitko olla hiljempaa? Mä puhun Pukin kanssa. Oho. Siellä taitaa olla vähän joulukiireitä. Toivottavasti löytyy myös joulurauhaa. Joo, sori. Iskä riehuu taas. No, ei se mitään. Puki tontut tarkkailee kuitenkin koko ajan. Oliko Eilla mitään joulutervehdyksiä? Tähän haluaisi antaa. Hyvää joulua äitille, Aleksille, Mikolle ja Aatulle. Mulla olisi Pukille vielä yksi kysymys. Anna tulla vaan, Jani. Mitä muorille kuuluu? Haha, muorille? Mä luulin, että Pukki on homo. Mitä helvettiä. Ho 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 ho. Hyvää joulua kaikille, jotka liittyvät seuraamme. Seuraavaksi avaamme muutaman lahjapaketin, jotka tontut ovat tuoneet tänne korvatuntureille Pukille kilteitä lapsilla ympäri Suomea. Mitäs täältä löytyykään? Oho, nyt onkin iso paketti. No jopas on. Mitäs sieltä mahtaakaan löytyä? Katsotaan mitä sisällä on. Pipareita. Pukin lemppariruokaa. Hyvää joulua, Pukki. Tee Matias. Kiitos Matias. Ja oikein hieno piirros myös. Tuossa taitaa olla Petteri Punakuono itse. Pukin lemppariporo. Mitäs muuta täältä kassista löytyykään?
Oho! No nyt on kyllä lahjat kohdillaan. Hyvää joulua! Aivan uskomattomia lahjoja pukki on saanut tänä vuonna. Pikkutontut kertovat, että nämä 2 taivaanlahjaa tulivat Seppo 45 Mellunmäestä. Kiitokset Sepolle ja kiitos myös Matiokselle. Mutta kuten kaikki tietävät, pukki tykkää nauttia näin joulun aikaan hieman terävämmästä likööristä Muorin glögin kerran. Joten ei muuta kuin kippissä kulas ja hyvää joulua! Ei koiraparkoukoset. Esa, tää on lastenohjelma, nyt korkki kiinni. Kuule lapset, mä nyt kerron heille semmosen tarinan, kun pukki meni Israelin ilmatilaa ja... Taitaa olla mun lemppari tonttu. Oi raha. Hyvää joulua, Talenteri. Hyvää. Ja muista pestä hampaat joka ilta ja auttaa äiti. Ja sitten mä oikeasti yritän olla parempi ensi vuonna, enkä valehtele niin paljon. Ja muistan harjata hampaat joka ilta ja auttaa äitiä ilman, että se pyytää. Ja annan pikkuveljen voittaa joskus. Ja en suutu koulussa, jos joku sanoo tyhmästi. Ja mä tiedän, etten aina onnistu, mutta mä yritän. Ja jos sä vaan voisit tuoda sen lahjan, minkä mä piirsin siihen paperiin, niin mä lupaan, etten pyydä enää mitään muuta ja... Vittu! Esa, tuus nopeasti käymään tässä kameran takana. Esa, nyt ihan oikeesti. Nyt tässä on semmonen juttu, että me tehdään joululastenohjelmaa, joulupukki kuuma linjaa. Jätkä vetää tuo jurrissa. Sä oot niinku ainoa pukki, ketä mä... Tajut sä kevässä puhut. Nyt Esa, nyt Sä puhut joulupukin. meidän täytyy hoitaa tää homma loppuun, päästä kaikki täältä veke viettää joulua. Torpaki. Nyt kerää itses kasaan ja me jatkaa tätä Nyt hommaa. on mun ohjaa. Ja sit haluan barbeja, huulikiltaa ja joulurauhaa koko maailmaan. Laita nyt vittu olla oma perä. Joulurauhaa. Kaikki haluu joulurauhaa. Vittu ihan oikeesti. Saatana. No moro pukki. Mulla olisi tommonen yksi kyssäri. Joo. Kysy vaan. Kuka? Kuka mitä? Kuka kysyy? Saatana perska! Sun savunpipusta ei tuu tänä vuonna mitään muuta kuin paron Kukas se siellä nyt soittelee? Tiina 5V Porista. Hyvää joulua, Tiina! Hyvää joulua! Mä haluaisin kysyä yhden kysymyksen. Mikä on pukin lempilelu? Ja kiitos kun kysyit, Tiina. Tässä on nimittäin pukin lempilelu. Pussi, ota kamera! Vittu tajutteist, et mulla vittu riitti!